Tässä videossa esittelemme sähköisten palveluiden kehittämistä. Työ on osa johtamisella tehokkuutta ja vaikuttavuutta opintojaksoa. Tehtävässä esittelemme terveysaseman vastaanottotyön sähköisten palveluiden kehittämistä laatien toimintamallin, jonka tavoitteena on edistää etävastaanottotyötä diabeteksen hoidossa osana terveysaseman vastaanottotyön palveluita. Suomessa sähköisten palvelujen käyttö on lisääntynyt sosiaali- ja terveydenhuollossa viime vuosien aikana. Terveyden ja hyvinvoinnin laitoksen toteuttaman kyselyn mukaan 45% väestöstä kokee, että sähköiset palvelut helpottavat yhteistyötä ammattilaisten kanssa. Etäpalvelut ovat etäasiointiin perustuvia sähköisiä palveluja. Etäasioinnilla tarkoitetaan ammattihenkilön ja asiakkaan välistä kanssakäyntiä tietoverkon välityksellä tai puhelimitse. Tässä yhteydessä käsittelemme terveydenhuollon etäpalveluista pelkästään etävastaanottoa, jolla tarkoitetaan reaaliaikaista videovälitteistä vastaanottoa. Sosiaali- ja terveysministeriö linjaa, että palvelusisällöltään etäpalvelut ovat pääosin verrattavissa perinteisiin vastaanottokäynteihin. Valviran ja sosiaali- ja terveysministeriön mukaan terveydenhuollon etäpalveluilla tarkoitetaan videon välityksellä saatuihin tietoihin ja asiakirjoihin perustuvaa potilaan tutkimista, seurantaa, tarkkailua, hoitamista, diagnostiikkaa ja hoitoon liittyvien suositusten ja päätösten tekemistä. Etäpalvelut mahdollistavat luottamuksellisen vastaanoton ilman, että potilas matkustaa terveydenhuollon toimipaikkaan. Parhaimmillaan etävastaanotto vähentää terveydenhuollon käynneiltä poisjääntejä sekä mahdollistaa hoidon myös niille, jotka eivät fyysisestä, psyykkisestä, maantieteellisestä tai kulttuurisesta syystä pääsisi muutoin vastaanotolle. Etäterveydenhuollon on tutkittu olevan tehokas ja vaikuttava pitkäaikaissairauksien, kuten diabeteksen hoidossa. Etäohjaus ja seuranta edistävät diabetesta sairastavien hoitotasapainon saavuttamista. Sillä voidaan vähentää diabetekseen liittyviä oireita vähintään yhtä paljon kuin tavanomaisella hoidolla. Se edistää myös lääkehoidon toteutumista vähintään yhtä hyvin kuin tavanomainen hoito tai ohjaus. Tyypin 2-diabeteksen esiintyvyyden voimakas lisääntyminen haastaa perusterveydenhuollon jo ennestään niukat resurssit, eikä potilaslähtöisten toimintamallien ja työnjaon uudistaminen enää riitä vastaamaan kysynnän ja tarjonnan epäsuhdan aiheuttamiin ongelmiin. Digitalisaatio on nähty mahdollisena ratkaisuna terveydenhuollon ongelmiin. Tavoitteena on nykyaikaistaa toimintatapoja digitalisoimalla organisaatioiden palveluja ja prosesseja. Sähköisten terveyspalveluiden saatavuus vaihtelee merkittävästi eri hyvinvointialueilla ja niistä on tehty kansallinen suositus, mutta jokainen organisaatio päättää itsenäisesti palveluiden kehittämisestä. Alueilla korostetaan ja suositellaan uuden teknologian tuomien mahdollisuuksien hyödyntämistä. Etäterveydenhuollon palvelut lyhentävät potilaan odotusaikaa hoitoon pääsyyn, vähentävät potilaiden matkustusaikaa, parantavat potilaiden pääsyä hoidon piiriin ja välttävät turhia vastaanottokäyntejä. Palvelussa tulee huomioida tietosuoja ja potilasturvallisuus ja sen tulee olla lääketieteellisesti hyväksyttävää. Potilaalta on oltava tietoinen suostumus etäpalvelun käyttöön. Vahvasta sähköisestä tunnistamisesta ja sähköisistä luottamuspalveluista säädetään laissa. Vahva tunnistaminen on luotettava menetelmä potilaan tunnistamiseen. Sosiaali- ja terveysministeriö linjaa etäpalveluiden olevan verrannollisia perinteisiin vastaanottokäynteihin ja potilastietojen käsittelyssä edellytetään asianmukaisten potilasasiakirjamerkintöjen tekemistä. Valvira ohjaa etäpalvelujen antajaa täyttämään ne vaatimukset, jotka sosiaali- ja terveydenhuollon asiakastietojen sähköisestä käsittelystä annetussa laissa on asetettu. Sähköisen järjestelmän hankinta terveydenhuoltoon vaatii huolellista suunnittelua. Hankinnassa tulee ottaa huomioon järjestelmän käytettävyys, mukautuvuus, yhteensopivuus olemassa olevien järjestelmien ja työkäytäntöjen kanssa sekä kustannukset. Onnistunut käyttöönottoprosessi vaatii aikaa, sillä yksilöt hyväksyvät muutoksia eri tahtiin. Ennen toiminnan muutosta ja etäpalvelun käyttöönottoa on todettava selkeä tarve, harkittava huolellisesti teknologian käyttö ja mahdollisuuksien mukaan minimoitava käyttöönoton esteet. Palvelun ideoiminen ja prosessin eri vaiheet.
Etäpalvelun vastaanottajana on asiakas. Arviointi tapahtuu dialogissa organisaation eri tasojen kesken sekä mahdollisia sidosryhmiä hyödyntäen. Sidosryhmään kuuluvat yksilöt tai ryhmät, jotka ovat kiinnostuneita organisaation menestyksestä ja kyvystä tuottaa haluttuja tuloksia tai joihin palvelu voi vaikuttaa tai jotka voivat vaikuttaa palveluun. Uuden palvelun käyttöönotto on kokonaisvaltainen prosessi. Aluksi prosessissa tunnistetaan parhaat käytännöt ja määritellään ongelma. Tämän jälkeen arvioidaan palvelun siirrettävyys ja valmistellaan toteutusta. Palvelua vastaanottavan asiakkaan ja tilaajan tarpeiden ymmärtäminen on ensisijaisen tärkeää palvelun ideointivaiheessa. Samoin tulee tunnistaa toimintaympäristö sekä ihmiset ja organisaatiot, joihin uusi palvelu liittyy. Uuden palvelun tavoitteen kiteyttäminen ja keskeisten ongelmien tunnistaminen vaativat aikaa ja keskustelua. Toimintamallin tavoitteena on edistää terveysaseman vastaanottotyön sähköisten palveluiden kehittämistä sekä laatia etävastaanoton toimintamalli terveysaseman vastaanottotyön palveluihin. Käyttötilanteita ovat diabeettista sairastavien seurantakäynnit sekä lisäksi elintapaohjaus, terveystarkastus, valmisteleva vastaanotto, hoitotarvikeselvitysten laatiminen sekä erilaiset tuki- ja keskustelukäynnit. Diabeteksen seuranta voidaan hoitaa videopuhelun välityksellä, kun sairaus on hyvässä hoitotasapainossa. Useiden tutkimusten mukaan yhteiskehittäminen perustuu kaikkien asiankuuluvien ja asiaan vaikuttavien toimijoiden keskinäiseen yhteistyöhön kyseessä olevan ongelman määrittelyssä, ratkaisuiden kehittämisessä sekä käytännön toteuttamisessa. Yhteiskehittämisellä pyritään ammattilaisen ja asiakkaan tasavertaiseen kohtaamiseen. Yhteistyösuhteiden ja tehtäväjakojen muutoksessa johtamisella on keskeinen rooli. Se tukee myös ammattilaisten välistä vuorovaikutusta edistäen henkilöstön joustavuutta muuttuneiden työnjakojen aiheuttamassa hämmennyksessä. Yhteiskehittämisessä johtajien on pystyttävä tunnistamaan, että luopumaan toisia osapuolia koskevista ennakkokäsityksistä ja määrittelyistä tasavertaisen vuorovaikutuksen aikaansaamiseksi. Yhteiskehittämisessä menetelmänä käytetään soveltaen palvelumuotoilun keinoja. Palvelumuotoilulla tarkoitetaan palvelukokemuksen käyttäjälähtöistä suunnittelua. Palvelumuotoilun avulla sujuvoitetaan uuden palvelun käyttöönottoa luomalla uusi etävastaanottotoiminnan palvelupolku. Tavoitteena asiakkaalle on etävastaanottotoiminnan onnistunut kokemus ja hyödyt. Palvelupolku kuvaa visuaalisesti palvelun käyttäjän matkan koko palvelun läpi näyttäen jokaisen palvelun kontaktipisteen. Palvelupolun avulla nähdään toimivat palvelun vaiheet sekä vaiheet, jotka kaipaavat kehittämistä. Palvelukokemusta tarkastellaan palvelun käyttäjän näkökulmasta. Tavoitteena on tunnistaa palvelun pääpisteet, ymmärtää kontaktipisteiden väliset yhteydet, tunnistaa ongelma-alueet ja osa-alueet, mitä tarvittaisiin lisää, sekä luoda empatiaa erilaisia palvelun käyttäjiä kohtaan. Hyödyt asiakkaalle. Mahdollistaa valinnanvapauteen liittyvän asioinnin halutussa hoitopaikassa, esimerkiksi toiselta puolelta Suomea tai ulkomailta. Asiakkaat voivat kokea, että ammattilainen on vastaanotolla paremmin läsnä. Osallistuminen on asiakkaalle mukavampaa kotoa tai muusta tutusta ympäristöstä käsin. Toimintamalli. Etävastaanottotapahtuma alkaa siitä, kun asiakkaalla on tarve päästä hoitajan vastaanotolle. Hoitajat antavat seurantakäynnille käyville asiakkailleen vastaanottoajan tai asiakas saa varata ajan puhelimitse ajanvarausyksiköstä tai tehdä varauksen sähköisesti. Etävastaanoton toteuttamista varten hoitajalla ja asiakkaalla on oltava tarvittava teknologia etävastaanoton toteuttamiseen. Laitteessa on pääsääntöisesti laadukkaat webkamerat, mikrofonit ja kaiuttimet, mutta tarvittaessa niitä voidaan asentaa oheislaitteeksi. Tarvitaan myös toimiva internetyhteys. Hoitaja ottaa videoyhteyden asiakkaaseen. Etävastaanotolla käsitellään asioita sekä toteutetaan ohjausta ja neuvontaa, kuten perinteisellä vastaanotolla. Diabeteksen seurantakäynnillä keskustellaan esimerkiksi sairauden tilasta ja yleisvoinnista sekä elintavoista ja toteutuneesta verensokerin omahoidosta. Jatkuva sensorointi on tullut osaksi diabetesta sairastavan arkea. Sensoroinnin tulosten tarkastelu on hyvä työkalu oppia ratkaisuja eri tilanteisiin diabeteksen jokapäiväisessä hoidossa. LibreView on turvallinen, pilvipohjainen diabeteksen hallintajärjestelmä.
Sen kautta terveydenhuollon ammattilaiset ja potilaat saavat helppolukuisia, reaaliaikaisia raportteja sensorointituloksista. Selkeät ja yksityiskohtaiset raportit helpottavat ja nopeuttavat verensokerin kehityssuuntien havaitsemista. Ammattilaisten on helppo havainnollistaa glukoosi, hiilihydraatti ja insuliinitietoja potilaalle, kun ne on kirjattu raporttiin. Diabeteksen seuranta käsittää verensokeritasapainon seurannan lisäksi verenpaineen ja painon omaseurannan ja erilaisia seurantatutkimuksia. Etävastaanoton kesto riippuu vastaanottotyypistä ja asiakkaan tarpeista. Diabeteksen seurantakäynnin kestoksi perinteisellä vastaanotolla on määritelty noin 45–60 minuuttia. Hoitaja vastaa siitä, että etävastaanotto vastaa tarkoitustaan, etävastaanoton kulku on sujuvaa ja vastaanotto on lopuksi vastannut asiakkaan tarpeita. Hoitaja on lisäksi vastuussa, että asiakas on selvillä jatkosuunnitelmista. Etävastaanoton päätyttyä hoitaja ja asiakas sulkivat videopuheluohjelman laitteiltaan. Hoitaja kirjaa ja tilastoi etävastaanottotapahtuman. Vaikuttavuus. Hyvinvointialueiden ja avovastaanoton toimintayksiköiden suositellaan mittaavan säännöllisesti etäpalveluiden käyttöä, asiakaskokemusta ja vaikuttavuutta, arvioivan niiden kustannusvaikuttavuutta ja kehittävän toimintansa arvioinnin perusteella. Vaikuttavuus merkitsee sitä, että palvelu saa aikaan tuloksia. Vaikuttavuus myös viittaa asetettujen tavoitteiden saavuttamiseen. Kun laajennetaan näkökulmaa erilaisiin sivuvaikutuksiin, voidaan puhua vaikutusten arvioinnista. Vaikuttavuuden arviointi on osa tehokkuuteen ja tulosvastuuseen liittyvää suuntausta. Vaikuttavuuden arvioinnissa tulee tarkastella sekä interventiota että tulosta. Arvioinnin avulla voidaan osoittaa, onko jokin tietty interventio toimiva, ja näyttönä tästä käytetään sen todistetusti aikaansaamaa vaikutusta. Vaikuttavuuden arviointi on sen selvittämistä, mitkä palvelumenetelmät tuottavat hyviä tuloksia. Vaikuttavuuden arviointi liittyy ennen kaikkea menetelmien hyvyyden, eli tavoitteiden mukaisen toimivuuden todentamiseen. Vaikuttavuuden arvioinnissa pyritään vastaamaan kahteen peruskysymykseen. Ovatko tietylle interventiolle ennalta asetetut tavoitteet saavutettu? Onko ne saavutettu nimenomaan intervention avulla? Tyypillisesti vaikuttavuutta tarkastellaan, kun kyseessä on uusi menetelmä ja halutaan tietää, toimiiko se tai onko se parempi kuin vanhat menetelmät. Jotta vaikuttavuutta voidaan arvioida, on muodostettava kuva siitä, mihin pyritään vaikuttamaan ja millä tavoin. Terveydenhuollossa vaikuttavuuden arvioinnissa lähtökohtana on jokin terveyteen liittyvä ongelma. Toteutettu interventio tähtää ongelman poistamiseen tai lieventämiseen ja tulos on kohentunut terveydentila. Tässä tarkastelemme etävastaanoton toimivuutta diabetesta sairastavan potilaan hoidossa. Vaikuttavuuden arviointi kohdentuu käytettyjen menetelmien toimivuuteen ja pyrkii todentamaan aikaansaadun tuloksen ja vaikuttava interventio saavuttaa tavoitteensa. On huomioitava, että vaikuttavuuden arvioinnissa ei keskitytä kokonaisvaikutuksiin, vaan enemmänkin siihen, mikä vaikuttaa mihinkin, milloin, miten ja millä edellytyksillä. Vaikutusketjun ylin osa, vaikuttavuus, impact, tarkoittaa yhteiskunnan myönteistä kehitystä eli yhteiskunnallista hyötyä. Hyöty voi liittyä ihmisten hyvinvointiin, terveyteen ja yhteisöjen elinvoimaan. Jotta tavoitteena oleva yhteiskunnallinen kehitys voi toteutua, tarvitaan konkreettisia muutoksia ihmisten käyttäytymisessä ja myös yhteisöjen ja yhteiskunnan rakenteissa. Näitä konkreettisia muutoksia kutsutaan vaikutuksiksi, outcome. Vaikutusketjun toinen osa kattaa mitattavat tehdyt työt, eli teot. Vaikutukset syntyvät pääsääntöisesti keskipitkällä aikavälillä ja tavoitteena olevien konkreettisten muutosten toteuttaminen toimii onnistumisen mittarina. Yhteiskunnallinen hyöty edellyttää useita erilaisia konkreettisia muutoksia ihmisten käyttäytymisessä ja sekä tai yhteiskunnan rakenteissa. Nämä konkreettiset muutokset vaativat useita hyvin harkittuja ja kohdennettuja tekoja. Kuvassa näkyy, kuinka vaikuttavuustiedolla johtaminen vaatii johdon raportointia, joka yhdistää kustannusvaikuttavuuden eri komponentit asiakassegmenteittäin. Kuva esittää sosiaali- ja terveydenhuollon arvoketjun ja selventää suoritteen ja vaikutuksen sekä tuottavuuden ja kustannusvaikuttavuuden suhteita. Vaikutus on muutos potilaan todennettavissa olevassa tilassa, terveydessä, hyvinvoinnissa, elämänlaadussa ja toimintakyvyssä. Hyöty taas on subjektiivisempi mittari, miten potilas hyötyy tai hyödyntää vaikutusta omassa elämässään. Terveydenhuoltojärjestelmän kokonaiskuvan kannalta on edelleen relevanttia mitata prosessien laatua, asiakastyytyväisyyttä,
turvallisuutta, saatavuutta sekä tuottavuutta. Teknologian käyttäminen rutiinin potilastyön tukena saattaa helpottaa myös terveydenhuollon resurssipulaa. Videovälitteisellä vastaanotolla ei ole todettu negatiivisia vaikutusta ammattilaisen ja potilaan väliseen suhteeseen, vaan se saattaa vaikuttaa siihen jopa positiivisesti. Potilaat ovat tyytyväisiä etävastaanottoon, koska se säästää aikaa ja kustannuksia. Vaikuttavaa näyttöä etäyhteyksien hyödyistä on saatu laajoissa diabeteskatsauksissa, joissa HbA1c-pitoisuudet pienenevät suhteessa enemmän etäyhteyksillä toimittaessa verrattuna tavanomaisiin tapoihin. Tässä kuvattuna uusi palvelupolku asiakkaan silmin. Punaiset kontaktipisteet kuvaavat uutta toimintaa ja violetit kontaktipisteet kuvaavat toimintaa, joka on pysynyt ennallaan. Hyvä asiakaspalvelukokemus edellyttää asiakkaiden tarpeiden kuuntelua ja toiminnan kehittämistä. Ammattilaiset kokevat myönteisenä esimerkiksi palvelujen saatavuuden paranemisen sekä työnkuvan rikastumisen. Uuden työntavan käyttöönotto vaatii ammattilaiselta opettelua ja uskallusta kokeilla. Etävastaanotto tuo monia etuja sekä potilaalle että ammattilaiselle, joten sitä kannattaa hyödyntää. Tässä vielä käyttämämme lähteet.